Mäki oman maalin takaa lähtee sieltä sitten. Pelitat heittää kiekkoa päätyyn. Kenttämaa. Huttunen. Ja Pelitat pääsee katkoon. Ja verkko heilahtaa. Ja Selänne iskee. Sehän on Eetu Selänne. Ja nyt on se halli. Koko Heinola nousee pystyyn. Mummot torillakin taputtavat, kun Eetu Selänne iskee maalin ensimmäistä kertaa kotiyleisönsä edessä. Eetu Selänne! Ja melkoiset tanssit pistetään käyntiin kyllä Heinolais katsomossa. Upea veto! Eetu Selänne! Kauden toinen maali ja ensimmäinen kotijäällä Heinolassa. Ja tuuletukset on sen mukaiset. Yksi maali, kaksi syöttöpistettä jo tänään kerättynä Eetu Selänteelle. Ei mahda Sami Suni mitään.